100-500. No. Uusi TT pihalla. Tää on Jussilla uusi titto. No, kyllähän tää niinku setupilta vähän näyttää. En jinksaa tätä, mutta ei. Tässä ei tarvitse saada kuin spinnejä. Joo, 14. Sitten vaan 50 knutkeja pattajalla. Tolla ei vielä päästä. Eikä tolla. Eikä myös tolla. Ei lupaa, ei leffa. Talonspinnit käy. Crack. Saa vaan Mitchell lisäspinnejä, ei toi mitään sen ihmeellisempää tässä pelistä. No, pyöräytän niin, että 100x tuolta, niin saadaan vähän jotain. Yeah. Vähän jotain apupapua. Ei ihan, niin oikein sit tommosen vaan. Apuka ja hemu. Koira ja hevonen ja mitä tää on. Leijona. Ei auta mitään kuin kerroin. Tai siis sitä nurkken paskaa. Jaha. Ai jaa. Premikka. Edes. Wildi. Okei. Okay. Sitten iso kerroin. Iso kerroin. Joo. Iso kerroin. Niin. No, Me varmaan otetaan. Otetaanko tää? Me varmaan otetaan. Kuka oli hengityskoneessa? Kimpat Profitille muuten, ihan tälleen by the way. Slurp. Aika tarvittu. Joo. Ei se oo varmaan kun ottaa vaan. Aika tarvittu. Tästä on muuten, tästä tulee YouTubeen pätkä. Joo, tervetuloa ja hello YouTube. Mighty Masks. Rivo ja Jaaperi. Paljon meillä on liveä mennyt? 3-7. 3-6. Vitun kova. Tota saa vähän juhlia. Vittu mitä hyvä. Hello YouTube. Lämmittää. Ihan vitusti. Lämmittää. Ihan vitusti. Ja Kimpat Profitille. Herran jumala sentään, mikä vitun pommi tästä. Ihan monsteri. Ihan vitun monsteri. Ei se määrä, vaan se laatu. Kyllä. Kovat jatkat ottaa sekä määrää että laatua. Joo. Vittu, että piristi kyllä yhtäkkiä. Pikkasen tuli kyllä. Joo. Kato, uudet leijonat. Onko leijonat? Ei se itse asiassa päätyy vaikka ois. No. Mutta vikalla vielä jotain. Kyllä siellä oli se viiden skatterin patte. Kyllä siinä oli nyt joku juttu sitten. Aika. 4-1-6-1-20 ja naps ja vata. Mäskipeli. Kyllä. Ai vittu. Joo, kosti se on.